kangolla. Itse mua pelottaa ihan sikana. Mä käyn katsoa, että onko tallissa kavereita. Ja sit mä menen varmaan kävelen radan. Valkoiset housut saattaa mennä vähän lihakaseksi. No ei se haittaa, että tipuu joka tapauksessa. No enhän tipuu. Lähdetäänkö vetoa siitä, että tipuuko vai en? Okei, mä en anna sulle mitä ei se. Sä on nyt mulla satasuksi. Okei, mennyt. Mennyt niinku huomme sitten Eve hoitaa täällä juippia ja Eve aikoo lentää kakkosesteelle ja me saadaan kakkua. Kuudes. Siinä muuli. Onko siinä muuli? Siinä on muuli.